Me Veikkauksella lähdettiin kokeilemaan vastuullisuussoittoja pelaajille, joiden pelaaminen oli lisääntynyt viimeisten kuukausien aikana. Koska pelaamisesta puhuminen voi olla vaikeaa, saimme arvokasta apua kokemusasiantuntijoilta puheluiden suunnitteluun. Toki se jännitti, miten meiltä tulevaan puheluun suhtaudutaan. Ihmiset lähti kuitenkin ihanasti juttelemaan meidän kanssa ja keskustelemaan omasta pelaamisesta. Tässä Veikkauksen asiakaspalvelusta Susanna. Me päästiin olemaan avuksi ja neuvomaan, miten asetetaan peliestoja, miten laitetaan pelaamiselle rajoja. Ja ehkä tärkeimpänä päästiin neuvomaan, että mistä sitä apua saa, jos se oma pelaaminen huolestuttaa tai läheisen. Olemme saaneet asiakkailta erittäin hyvää palautetta. Siksi aiomme jatkaa vastuullisuussoittoja.